Moi, mä oon Joni ja tällä kertaa me mennään tutkimaan vanhaa perunakellaria, jota käytettiin viimeksi joskus 60-luvulla täällä meidän aivan lähettyvillä sijaitseva. Mutta ilman turhia läpinöitä mennään asiaan. No niin, mä sanoin jo päivää, mutta siis nyt me ollaan täällä perunakellarin oven ääressä ja tässä on kasvanut aivan hirveästi tätä viidakkoa tähän, joten me raivataan tiemme läpi tällä ihan sattumaanvaraisesti löydetyllä asialla. Oi vittu, kun se ei mene katki! Noin, se on tehty. Anteeksi jos persi pilkkui, mutta jatketaan matkaamme kohti perunakellaria. Ja meillä on myös lamppu mukana. Lamppu on päällä. No niin. Mennään tätä kohti romahduksen partaalla olevaa perunakellaria, jota on viimeksi käytetty joskus 60-luvulla. Uskaltaakohan tänne edes mennä? Tuossa näette vähän damakea vuosien varrelta olevan, painetta olevan. Jätetään tämä tähän hetkeksi. No niin. Tässä on jonkinlaiset kangastukset olleet tässä edessä. Tulee vain tänne päin. Jumalauta, tässä on aika symmetrisen muotoista hämäkin seitsemän. Vittua. Puukatto. Vanhan liiton lamppu. Saatana! Romahtaa koko paikka käsiin. Lämmitin. Of course pitää olla. Ja tänne päin vaan herra kuvaaja. Vittu. Tässä mittari, lämpömittari, varmasti kuvattu lämpöä, mitattu lämpöä. Ja muutapa täällä ei näytäkään olevan. Lattia on aivan läpimätä laho, kuten näette tuossa äsken tipahti tämmönen kapula päähän. Noin tapahtui sille. Ja sitten kuvataan vielä hetken tätä idylliä, mitä täältä löytyy. Homeisia lankunpalasia puuta, joku lämmityslaite, lamppuja, lämpömittari, puukatto ja eipä oikeastaan muuta. No niin. Tämä video taisi olla tässä. Täältä ei nyt muuta löytynytkään. Jees. Mutta ei muuta kuin heippa! Minä vilkutan kättäni teille. Nähdään taas seuraavassa videossa, mikä se ikinä sattuukaan olemaan. Ja tämmöinen paikka tuli tutkittua. Moikka moi! Heippa!